No niin, Heikin keittiössä jatkuu ja nyt meillä on täällä Panasonicin HD-seriesin konkat. Nostaan parempaa valon. Panasonicin HD-seriesin konkat nyt sitten laitettuna tänne. Helkkaristi siinä on tinaa tossa ja Kiinan pojat vähän lädrännyt, että joutuu oikeesti hetken aikaa tekeen töitä, että sai siivottua, mutta mikäs siinä, tätä tarkemmin tarkastellaan komponenttia, niin kuin huomaatte, siinä on 3300 mikrofaradia 50 volttia ja 105 celsiusta. Olisin ottanut kovemmalla jännitteen kestolla ja kovemmalla lämmön kestolla, mutta kun sitä on keveämpikin. Kun ei ollut. Mut sit katsoo näitä Xundia, niin näitä Orkiskonkkeja, niin siis tässä on tää tussahtanut. Tämähän on ihan, siis, mutta tää toinenkin oli mennyt paskaksi. Tää oli niinku levahtanut tuolta pohjasta. Niin kuin tääkin. Joo, Kiinan pojat on kuumaliman kanssa myös innostunut, mutta ruvetaan kiinnittelemään ja sitten ruvetaan kokeilemaan, miten toimii.